Zettelkastenin avulla mä pystyin rakentamaan itselleni toimivan, luovan rutiinin, jossa mulla on selkeät askeleet ja se työskentely tuntuu lähes koukuttavalta ja mä pystyn työskentelemään säännöllisesti. Ja kun mä puhun rutiinista ja rakenteesta, niin mä en tarkoita, että Zettelkasten jotenkin rajoittaisi tai lukitsisi mua johonkin tiettyyn tapaan työskennellä, vaan päinvastoin se vapauttaa mua oikeasti keskittyä siihen, mikä on tärkeintä. Koska ennen mulla meni hirveästi aikaa siihen, että mä koko ajan joudun miettimään sitä, että miten mä työskentelen ja mitä mä teen seuraavaksi ja miten mä etenen. Kun nyt mä voin keskittyä siihen itse ajatteluun, siihen itse luomiseen. Tosi usein mun projektit myöskin jäi kesken, että alussa mulla oli ehkä kova innostus ja paljon ideoita, mutta sitten jotenkin ne vaan jäi aina. Ja sitten joskus kun mä sainkin jonkun projektin tehtyä, mä sain vaikka jonkun blogikirjoituksen kirjoitettua, niin se oli aina vähän mysteeriä, että mitä siinä oikein tapahtui, että miten mä sain sen projektin valmiiksi. Zettelkastenin kanssa mä pystyn oikeasti luottaa siihen, että mä saan vietyä ne keskeneräiset projektit julkaisuvalmiiksi tuotoksiksi. Ja mä oon todistanut tän itselleni, eli mä oon luonut tästä aiheesta kurssin, mä oon kirjoittanut artikkeleita, blogikirjoituksia, suunnitellut sisältöjä tämän systeemin avulla. Ja tää siis toimii niin, että Zettelkastenissa jokainen idea menee tämmöisen tietyn prosessin läpi, ennen kuin se päätyy sinne meidän muistiinpanoarkistoon. Ja jokainen muistiinpano on muotoiltu ytimekkääksi, jotta sitä on tosi kätevä ja helppo hyödyntää myöhemmin. Ja niistä on helppo yhdistää isompia kokonaisuuksia. Eli voidaan helposti rakentaa niistä muistiinpanoista tämmöinen alustava rakenne meidän projektille. Eli Zettelkastenin kanssa mulla on selkeä etenemisprosessi. Mä pystyn työstämään niitä projekteja pienissä paloissa. Ja mä voin luottaa siihen, että mun ideat pysyy siellä. Ja ennen mä koin, että mulla oli paine saada mahdollisimman paljon tehtyä tavallaan yhdeltä istumalta. Koska sitten kun mä pidin tauon, niin sitten tuntui, että sen jälkeen mä olin taas ihan hukassa. Mutta Zettelkastenin kanssa mä pystyn pitämään taukoja ilman, että se mun punainen lanka katoaa. Ja mä voin helposti jatkaa siitä, että mihin mä oon viimeksi jäänyt. Ja tää on ihan erityisen tärkeää varsinkin semmoisissa isommissa projekteissa, että sanotaan vaikka joku opinnäytetyö tai kirja tai joku julkaisusarja, niin se, että sä pystyt luottavaisesti työstää sitä pienissä paloissa, niin mikä on sen parempaa?